fiiliksit on ihan vitu hyvä. Tästä tulee eeppinen levy. Ei ku sinkku. What? Teemukin on herännyt. Pääsee tykittelee. Täällä on, meillä on äänimiehet tullut. Ja tuottajat. Mut crew on tullut paikalle tänne meidän vartalaisten. Niin Taikamiekka Studios. Esimerkiksi basaritrikkerit yksinään kuulostaa niin kuin aivan, se on vaan semmoista pelkkää ratinaa, niin siksi mua jotenkin hämmensi, että miten sä voit tehdä mitään tällä soundilla, mutta nyt mä ymmärrän vähän paremmin. Joo. Heviä saatu. Mä vaan siinä haluaisin vain silleen, että ne on selkeästi niin samaa koko ajan, kun siellä oli vähän sellaista. Mulla ei ota kyllä mikään ikävästä tässä korvaa, mutta ymmärrän sen kanssa mitään. Ja siis tää on niinku aivan valmista tavallaan. Että... Minä. No, nyt aletaan olla siellä viisillä puolella. Jes, tästä hyvä tulee, kyllä tästä hyvä tulee. Sami tykitteli tänään niin maan perkeleistä. Mitäs tässä onnistunut sessio takanapäin? Tälleen mä luuletkin, että se menisi. Ei lisätty.